Tästä päivästä lähtien 23. elokuuta saakka Karjalan eri piireissä valmistellaan talvikauteen sähköasemia ja linjoja. Korjuustöiden vuoksi tänään 17. elokuuta sähköt katkaistaan väliaikaisesti kaduittain Kemin piirin Kemissä, Kontupohjan piirin Nielkamajärvellä ja Jänispuolessa, Louhen piirin Louhessa, Karhumäen piirin Vuosvitsissa, Paatenessa, Salkovaarassa, Jukkolahdessa ja Särkijärvellä, Aunuksen piirin Aunuksessa, Ylä-Aunuksessa ja Pihkussa, Kalevalan piirin Jyskyjärvellä, Mujejärven piirin Mujejärvellä ja Äänisenrannan piirin Latvassa, Chalnassa ja Zaazerjassa, Lahdenpohjan piirin Lahdenpohjassa, Segesan piirin Olenissa, Mustakoskella, Papinkoskella, Kärkijärvellä ja Pertijärvellä. Huomenna 18. elokuuta sähköt keskeytetään tietyin aikavälein kaduittain Kemissä, Kontupohjassa, Louhessa, Vuoljärvellä, Aunuksessa, Kalevalassa, Uus-Jyskyjärvellä, Segesässä ja Pajusuolla.